Moi tässä kaikki, täällä on Mirjami ja tervetuloa uuden videon pariin. Saatatte kuulla mun äänestä, että mulla on tällä hetkellä pieni flunssa, mutta ei välitä siitä. Nimittäin tämän päivän video on todella aurinkoinen ja kesäinen ja ihana. Mä sain tähän videoon idean itse asiassa yhdeltä katselijalta, kommentoijalta. Ja mä en nyt tähän hätään löytänyt sitä kommenttia, mä oon tosi pahoillani. Mutta mä jatkan etsintöjä, koska mulla ei niin paljon kommentteja oo, että sen löytäminen pitäisi kyllä olla ihan mahdollista, joten mä laitan sen nikin tähän nyt. Kiitos todella paljon sinä, ihminen. Mä innostuin silloin heti, kun mä näin tämän kommentin, ja mä päätin, että tämän videon mä haluan toteuttaa. Siis tänään... siis mä oon itse tosi kiinnostunut tämmöisestä kapsuli wardrobe-videoista, ja ylipäätään tällaisesta ideasta, että sulla on vaan muutama hyvä vaatekappale, joilla sä voit silti luoda mielettömän monia vaate- eikä kun siis asuvaihtoehtoja. Ja mikä tästä videosta tekee erityisen, mikä siis oli täällä alunperäisellä kommentoijallakin ideana, on, että mä teen tällaisen tosi värikkään kapsuli wardrobin. Ja mä mietin, että no vaikka mä en itse mikään minimalisti missään maailmassa ikinä ookaan, niin minimalisti, tai siis no kapsuli wardrobin mä joudun luomaan silloin, kun mä lähden esimerkiksi matkalle. Ja sen takia tää video onkin kokonaisuudessaan luotu sillä ideana, että mitä pakata mukaan matkalle, jos haluaa pakata kevyesti, mutta kuitenkin saada mahdollisimman monta asukokonaisuutta toimimaan. Käytännössä miten mä oon luonut tän on, että mulla on muutamia hyviä vaatteita, värit on ihan laidasta laitaan, kaikki vaatekappaleet on erivärisiä ja tässäkin lookbookissa näette paljon kirkkaita värejä ja vähän pastellisävyjä hyvässä suhteessa, niin sitten kaikki toimii onnellisesti yhteen ja tälläkään videolla mä en näytä ihan kaikkia asuja, joita näistä vaatekappaleista saisi luotua, mutta niitä asuja alkoi olla jo niin paljon, että mä ajattelin, että no pointti on mennyt läpi, että oikeasti näitä voi yhdistellä ihan siis miten tahansa. Ja se, miten mä kasvatan sitä asukokonaisuuksien määrää näinkin pienellä määrällä vaatteita, on tietenkin asusteet, ja ne on musta niin, kuin niin tärkeitä. Ja mä itse rakastan eniten laukkuja, vöitä, isoja korvakoruja ja ehkä hiuskoristeitakin nykyään vähän sen. Ja kaikkia niitä tietenkin nähdään tällä videolla. Ja asusteet on mahtavia minimalistilla. No, okei. Okay. Ehkä mun ei pitäisi sanoa koko ajan minimalistilla, mutta kapsuli wardrobe sen takia, että ne on pieniä, ne ei vie paljon tilaa, ne on usein halpoja, niitä voi helposti kierrättää, jne, jne. Ja varsinkin tälle nyt matkustajan näkökulmasta, niin asusteet on mahtavia, koska ne on kevyitä, pieniä, mahtuu matkalaukkuun, se voi ottaa monta vyötä, monta pikkulaukkua, monia korviksia, ja korvikset on sitten helppo pakata esimerkiksi niihin pikkulaukkuihin, ja näin edespäin, joten kaikki toimii ja näin mä itse usein pakkaan matkalle, että mulla on vähemmän vaatteita, mutta enemmän sitten asusteita. Ja totta kai se jättää myös tilaa sille, että jos löytyy ihania vintage-kauppoja kohteessa, niin on matkalaukussa tilaa ostella lisää. Video alkaa nyt ensin nopealla esittelyllä niistä vaatteista ja asusteista, joita mä otan mukaan tälle mielikuvitusmatkalle ja sen jälkeen seuraa tietysti lookbook itse asuista. Joten nauttikaa, jättäkää kommentteja, kertokaa mikä oli teidän lempiasu, kertokaa mitä mieltä oot mun uusista hiuksista, tästä lyhyestä lookista, ja nähdään ensi videossa. Okei, pusuja! Eli vaatteeksi mä valitsin 3 eri väristä paitaa, 1 vihreän mekon, suorat laventelin väriset housut, 2 eri pituista hametta sekä tietysti bikinit. Lisäksi mä ottaisin mukaan 2 erilaista kenkäparia. Asusteiksi taas mä valitsin monta erilaista pikkulaukkua, 4 erilaista vyötä, huivin, hiuskoristeita ja aurinkolasit sekä tietysti korvakoruja. Ja seuraavaksi nähdään näistä luodut 17 erilaista asua. Un poquito de melal, sazón y rumba. Es un pasito que te voy a enseñar. Un venejito que sé que te gustará. Y cuando aprendas a bailarlo con sabor, te aseguro que este ritmo gozarás. Se baila así, se goza más. Se baila así, se goza más. Se baila así, se
kanssa.